5 vanhan energian huijausta. Tervehdys, rakkaat ystävät, olen Cryon magneettipalvelusta. Rakkaudella on monet kasvot ja myötätunto on uuden energian sana, jonka näemme tulevan kehittyvälle maalle. Olemme viettäneet paljon aikaa teidän kaikkien kanssa ja antaneet viestejä siitä, mikä on mahdollista ja mitä voitte tehdä tässä uudessa energiassa. Tämän viestin aihe on, mitä oli vanhassa energiassa ja totuudet, jotka otitte omaksenne silloin. Kutsumme tätä viestiä nimellä 5 vanhan energian suurta huijausta. Tässä kaikessa kuvaamme jotain, mitä oli eikä ole enää. Rakkaat ystävät, on erittäin vaikea antaa teille peruslähtökohtaa ilman, että se kuulostaa loukkaavalta, mutta ihmiset alkavat kasvaa aikuiseksi. Istuessani tässä ryhmien edessä ja tuntiessani intuitionne, voin tuntea kysymykset, joita teillä on. Voin tuntea, että myötätunnon arvo alkaa näyttäytyä, ja tässä huoneessa olevia ihmisiä aletaan nostaa sen yli, mitä he olivat 4 vuotta sitten. On uusia kysymyksiä, jotka ovat viisaita, eivätkä välttämättä heijasta vanhempaa energiaa. Kuitenkin suurin asia, niiden kaikkien ihmisten este, jotka kuuntelevat tätä viestiä, on, miten päästään pois vanhasta ennakkoasenteesta. Se on tahrannut teidät, vaikuttanut teihin ja tehnyt teistä vähäisemmän, mitä oikeasti olette. Niinpä olen tässä tunnistamassa ne, jotta voitte ohittaa ne. En ole koskaan antanut näitä asioita tällaisena pakettina. Tämä on juhla-aikaa, koska jokainen asia, josta kerron teille, on menneisyyden vanhaa energiaa. Kuitenkin teidän täytyy kuulla ne, voidaksenne ruksata ne yli, sanoen, ei enää, ei nyt. Tämä on myös teille, jotka alatte oivaltaa. No, tiedän, että olemme ohittaneet kaikki nämä asiat, mutta tunnen edelleen vähän niitä sisälläni. Rakkaat ystävät, ette voi olla elämänne ajan yhdessä toimintamallissa ja sitten vain heittää sitä pois, käynnistäen itsenne täysin uudelleen muutamassa vuodessa. Kannatte mukananne jäämiä huijauksista, ja kenties joidenkin teistä täytyy kuulla se. Kun lapset kasvavat, heidän elämässään on suurta viattomuutta ja kauneutta. On satuja, vertauskuvia, tarinoita ja kaunista mytologiaa, joita annatte usein lapsillenne, jotta heistä tuntuu paremmalta. Annatte heille upeita asioita uskottavaksi ja tiettyjä aikoja, joihin liittyy innostavia odotuksia, jotta he ovat siten valmiita parempaan ja positiivisempaan elämään. Sitten he kasvavat ja saavat vähitellen viisautta luopuakseen osasta mytologiaa ja tarinoita. He näkevät syvemmän totuuden. He alkavat keskittyä siihen, mitä elämä on, ja lapselliset asiat putoavat pois. En halua sanoa noita sanoja, mutta minun täytyy. Vanha energia on täynnä lapsellisia asioita. Ne ovat asioita, joita ihmiset ovat vatvoneet toimintamallissa, joka oli huijausta, koska vanha energia maalaa kuvan, mytologian, ja haluan kertoa sen teille kohta kohdalta. Jokainen näistä on juhlan aihe, koska sitä ei ole enää. 5 vanhan energian suurta huijausta. Numero 1. Tässä on vanhan energian opetus, joka menee näin. Kaikki toistaa itseään, ja siksi ei ole mitään uutta auringon alla. Siksi tulevaisuus on pelkästään lisää menneisyyttä ilman toivoa paremmasta. Tämä liittyy pääasiassa ihmistietoisuuteen ja ihmisluonteeseen. Kun katsotte eteenpäin, teillä on vain yksi malli, kauheus, mitä on tapahtunut aiemmin. Rakkaat ystävät, näin tosiaan oli ennen. Kaikki asiat, joita teillä oli odotettavissa, perustuivat asioihin, jotka tapahtuisivat uudestaan. Vanhan energian huijaus sanoo, että te ette koskaan kiipeä pois siitä ihmisluonnosta, joka on tuonut teille sotaa sodan jälkeen. Monet sanovat, että teillä saattaa olla mukava ja virkistävä tauko nyt, mutta tietysti tulee uusi sota. Näin on, koska aina ennenkin on ollut. Huijauksen perustelu on tämä, miksi odottaisitte jotain erilaista, mitä teillä on ollut? Miksi tuntisitte, että ihmisluonne muuttuisi? Vanhan energian vastaus. Ette voi odottaa asioita, jotka ovat ihmisen historiakierron ulkopuolella. Kaikki on aina samaa, historia toistuu. Tuo huijaus on toiminnassa tänäkin päivänä. Kun katsotte ympäri tätä planeettaa ja kuuntelette niitä, jotka puhuvat, mitä he sanovat?
He odottavat menneisyyden asioiden toistuvan. He vääntelevät käsiään, koska menneisyyden tapahtumat ovat tulevaisuuden malli ja he odottavat sitä jo. Rakkaat ystävät, olette kääntäneet sivua ja ohittaneet sen merkin, jonka muinaisihmiset antoivat teille profetiana. Alatte kiihdyttää sitä, mikä on intuitiotanne ja viisauttanne, ja alatte kehittyä alueilla, joilla ette ole koskaan ennen olleet. Tätä edessänne olevaa tulevaisuutta ei ole koskaan ennen kirjoitettu. Se ei ole lainkaan entisillä raiteilla. Pyydän, että kirjoitatte uudelleen psyykettänne jokaisen huijauksen kohdalla. Juuri nyt voitte sanoa, rakas henki, ymmärrän tämän. Tiedän, että tulevaisuus on kirjoitettu uudelleen ja se on täynnä uuden muutoksen puhtautta, kauneutta ja myötätuntoa. Tiedän, että voin ohjata elämäni tuohon kauniiseen rauhan mereen, jota ei ole koskaan ennen ollut ja joka on nimeltään tulevaisuuteni. Tämä on sitä uutta energiaa, joka on täällä. Voitte sanoa myös, luovun siitä huijauksesta, että tulevaisuuden täytyy olla jotain, minkä olen nähnyt aiemmin. Se, mitä tulee, on täysin uutta. Numero 2. Ette voi menestyä. Olette yrittäneet ja yrittäneet, mutta aina jokin kampittaa teidät, mukaan luettuna te itse. Tunnette, että on taso, jonka saavutatte ja joka on melkein siellä, minne pyritte. Sitten aina tapahtuu jotain ja se vie teiltä sen, mitä tarvitsette. Tähän annetaan syyksi, että tämän planeetan pimeä energia on aina pitänyt teidät tässä laatikossa. Siksi on olemassa oma hyväisyyttä, joka sanoo, tämä on riittävä hyvää. Ystävät kertovat teille muuta. He sanovat, tätä tai jotain vielä parempaa. Ole positiivisempi itsesi suhteen. Te sanotte, no se on kiva juttu sinulle, mutta tunnen sen toimintamallitodellisuuden, jossa minä olen. En pysty ylittämään tiettyä tasoa, en voi koskaan onnistua. Millainen huijaus tämä onkaan? Se on rakennettu vanhempaan energiaan pitämään teidät ruodussa, rakkaat ystävät. Huijaus on vanhan energian työkalu estämään teidät näkemästä suurempaa totuutta. Jos ihmiset tuntevat olevansa jumissa, he ovat. Tiedättekö, miten helppoa toisten on kontrolloida teitä, kun ajattelette, että te ette voi koskaan päästä sen yli, missä olette? Helppoa. Ei ole mikään salaisuus, että on ollut monia, jotka ovat kontrolloineet teitä vuosia. He kontrolloivat planeettaa ja kokonaisia kansantalouksia, ja teillä on myös nimiä heille. He ovat menestyneet vuosisatoja vanhemman ja pimeämmän energian vuoksi, ja koska teidät on huijattu tuntemaan, että te ette pääse koskaan tietyn pisteen yli. Tämän se vain vaatii, tavallisen kansan pelon ja alistumisen. Uusi toimintamalli, joka on kehittynyt vuodesta 2012 saakka, poistaa sen kokonaan ja sanoo, että alatte herätä kirjaimellisesti Akasian kanssa, joka muistaa. Se muistaa, että olette voimakas ja voitte luoda uuden todellisuuden. Se alkaa kertoa teille, tässä on sinulle taitoja, joita sinulla ei ole ollut koskaan ennen tässä elämässä ja jotka alkavat näyttäytyä. Olet polulla, jota et ole vielä nähnyt ja joka vie sinut valo vuosien päähän siitä, missä olet nyt. Kaikki, mitä haluat saavuttaa tässä energiassa, on mahdollista myötätuulen kera. Tässä on jotain, mitä voitte sanoa. Rakas henki, en enää koskaan sano, etten pysty. Rakas henki, tiedän minulle olevan asioita yli sen, mitä pystyn kuvittelemaan. Tiedän, että iästäni riippumatta pystyn menemään pidemmälle kuin olen koskaan ennen mennyt. Itse asiassa olen jo siellä, koska olen osa muutosta, enkä osa vanhempia huijauksia. Numero 3. Et ole sen arvoinen. Voi rakkaat ystävät, myös jotkut viimeaikaisimmista kanavoinneista, joita olen antanut, ovat käsitelleet tätä teemaa syvällisesti. Miten teen tämän taas loukkaamatta sisäistä lastanne? Miten voisitte koskaan uskoa kenenkään sanomana, että synnyitte likaisena? Miten voisitte uskoa tämän, kun sisällänne on luojan suuruus? Se on kaikkialla ympärillänne sisäinen Jumala. Miten kukaan voisi sanoa, et ansaitse Jumalaa? Sanoisitteko sen lapsillenne? Kuvitelkaa lapsenne eteenne ja sanokaa,
synnyit likaisena, en rakasta sinua ennen kuin teet jotain ansaitaksesi sen. Sanoisitteko näin lapsillenne? Tekisikö rakkauden luoja tämän teille? Miten lapsellinen tämä huijaus onkaan? Kuitenkin se on planeetan toimintamalli vanhassa tiedostamattomassa energiassa, pimeydessä, ja siinä olette olleet. Ihmiset ovat hyvin auliita uskomaan näitä ei-Jumalan kaltaisia asioita, ja he ovat menneet sen mukana niin isosti vuosisatoja, että vaikkei siinä ole mitään henkistä logiikkaa, se hyväksytään. Uudestaan ja uudestaan olemme kertoneet teille, että tullessanne teillä on arvottomuuden ennakkoasenne, ja sen korostamiseksi ympärillänne kaikki, jotka ovat tärkeitä, sanovat niin olevan. Jotkut ovat niin ennakkoasenteisia, etteivät he usko olevansa planeetalla olemisen arvoisia. Sitten alkaa mantra. Jumala ei rakasta sinua, koska olet likainen. Ihmiskunta ei ansaitse Jumalan rakkautta. Rakkaat ystävät, se on huijausta. Se on suurin vanhan energian valhe, joka on koskaan ollut tällä planeetalla. Se pitää teidät pelossa ja pimeydessä. Lapset saattaisivat uskoa tämän huijauksen, mutta ei kehittynyt ihmisrotu, joka herää totuuteen siitä, kuka Jumala on, ja siihen tosiasiaan, että ihmisillä on sisällään jumaluus. Tätä tarkoittaa se tehty hänen kuvakseen. Olette täällä olemisen arvoisia. Vetäkää syvään henkeä ja sanokaa, en ole ainoastaan arvokas, vaan olen hyvin arvokas. Ette ole koskaan ennen ihmiskunnan historiassa ollut yhtä arvokas kuin olette nyt. Ratkaistessanne tämän planeetan ongelmat ja mennessänne tilanteeseen, jossa tulevaisuudessa ei ole maailmansotaa. Olette sivilisaatio, joka voi aloittaa myötätuntoisen toiminnan. Olkaa piittaamatta kaikesta, mitä näette uutisissa, koska se vetää teidät alas. Uutiset raportoivat vain vanhaa energiaa, oletteko huomanneet? Kaikki, mitä lähetyksissä on melkein poikkeuksetta linjassa vanhan energian kanssa. Tämä siksi, ettei tuo toimintamalli ole kuollut heille. Itse asiassa he ovat naimisissa vanhan lähetysmallin kanssa, joka on kuolemassa hitaasti, ja he huomaavat tämän pian. Vanha sielu, sinä tiedät paremmin. Olet arvokas. Istu siinä hetki ja tiedä, että olet arvokas. Jokainen mestari, joka on kulkenut tällä planeetalla, on kertonut teille tämän sisäinen Jumala. Kaikki valtias Jumala, joka loi tämän galaksin, on luonut teidät kauniiksi kuvaksi itsestään. Niinpä voisitte ottaa hetken, vetää henkeä ja sanoa, toisin kuin vanha energia ja huijaus, joka minulle tehtiin, en enää usko sitä, mitä minulle kerrottiin. Synnyin suuremmoisena, koska minulla on Jumala sisällä, ja kaikki mitä näen on tehty Jumalasta. Näen Jumalan kaikkialla, kaikissa, ja kunnioitan tätä kaunista totuutta. Olen sen näkemisen arvoinen ja olen se. Aamen. Tämä oli numero 3. Numero 4. Tämä huijaus on niin merkittävä ja ilmeinen, että olen sanonut sen yli 26 kertaa. Se on hyvin merkittävä, kuitenkin hyvin väärin ymmärretty. Miksi universumin kaikkivaltias rakkauslähde annettaisiin ihmistietoisuudelle? Jumala ei ole ihminen. Universumissa ei ole mitään puhtaampaa kuin Jumalan rakkaus. Teillä ei ole mitään käsitystä, miten puhdasta se on. Se ylittää ajattelunne, kaiken mitä voisitte käsittää. Rakkausvoima on elämän luova energia. Rakkaus ja myötätunto ovat Jumalan puhtaat elementit, eikä ole mitään muuta. Miten siis niin sanottu moderni ajattelu kuvaa Jumalan historiaa sotina taivaassa tai langenneina enkeleinä, joilla on ristiriitaa Jumalan kanssa? Sitten teille kerrotaan, Jumala ei ole tyytyväinen sinuun, koska teit tätä ja tuota. Itse asiassa Jumala rankaisee sinua ikuisesti, koska teit tämän ja tuon. Miten ihmismäisen voitte tehdä Jumalasta? Miten toimimattoman voitte tehdä Jumalasta? Ymmärrättekö sen mytologian ja lapsellisen tietoisuuden, joka uskoo, että Jumala toimii kuin ihminen? Onko koskaan juolahtunut mieleenne, että tämä saattaisi olla täyttä huijausta? Jumala on universumin luoja.
Jumalatietoisuus on valovuosien päässä siitä tavasta, jolla ihminen ajattelee. Kuitenkin hyvin paljon siitä, mihin uskotte tai mitä teille on kerrottu, on Jumala, joka pyörii tuomitsemisessa, rankaisemisessa ja kiduttavassa kuoleman jälkeisessä elämässä teille ja lapsillenne. Mikään näistä asioista ei ole Jumalalta. Ne kaikki ovat alemmasta ihmistietoisuudesta, jotka on liimattu ajatukseen Jumalasta. Rakkaat ystävät, vanhemman energian ajattelumalli luo sen mytologian, että Jumala on aivan kuten paha ihmisisä. Te synnytte suuremmoisena ja arvokkaana. Olette Jumalan kuva. Se on ihminen. Synnyitte jumalaiseen suunnitelmaan, joka antaa teille vaihtoehdoiksi valon ja pimeyden, vapaan valinnan nähdä sisäisen Jumalan tai olla näkemättä. Kirjoittakaa uudelleen se, mitä teille opetettiin Jumalan olevan, ja nähkää se oikein. Syntymänne ensimmäisestä hengenvedosta saakka Jumala on kuin hyväntahtoinen vanhempi, joka on niin jumalainen, että on vain rakkautta riippumatta siitä, mitä teette. Ette tulleet tänne rangaistavaksi. Jumala antaa teille ainoastaan apua ja hyväntahtoisuutta riippumatta siitä, mitä teette. Vapaalla valinnalla voitte tehdä mitä tahansa, mutta kun teillä on vapaa valinta nähdä, kuka Jumala on, elämänne alkaa muuttua ja alatte nähdä sen valtavan kauneuden, joka on aina ollut. Kauneuden todellisesta kumppanuudesta luovan lähteen kanssa. Jumalan on mahdotonta tuomita teitä. Oletteko oivaltaneet, että ihmiset ovat tehneet Jumalasta henkisesti toimimattoman ja paljon pahemman teille kuin te olisitte omille lapsillenne? Ihminen ei tekisi koskaan lapsilleen, mitä uskotte Jumalan tekevän teille. Käyttäkää viisauttanne ja Jumalan antamaa henkistä logiikkaanne ja herätkää totuuteen, joka on suuremmainen ja täynnä myötätuntoa, rakkautta ja kauneutta. Kuka Jumala on? Onko Jumala universumin luoja ja osa solujanne vai jonkinlainen olento, joka katsoo teitä tavalla, joka luo pelkoa ja kummittelevan helvetin, jos epäonnistutte? On aika nähdä tämä huijaus ja tietää, että totuus on huomattavan erilainen ja täynnä rakastavan, hyväntahtoisen ja henkilökohtaisen Jumalan loistoa. Numero 5. Pimeys on kontrollissa. Tämä liittyy numeroon 2, mutta se on tehostunut. Olette nähneet sitä sodissa ja diktaattoreissa, joilla näytti olleen paholaisen täysi tuki. Olette nähneet sitä koko ihmiskunnassa silloin, kun ihminen valitsee pimeyden valon sijasta. Matala energia on aina ollut kontrollissa, ja ihmisrotua on manipuloitu rahan takia. Teille on kerrottu, että tämä on koko elämänne. Huijaus tänä päivänä on, että tätä tapahtuu edelleen, ja ihmisrotua manipuloivat edelleen ne, jotka ovat vaikutusvaltaisia, ahneita ja varakkaita, kuten on tapahtunut koko sen olemassaolon ajan. Rakkaat ystävät, jäämä tästä on edelleen täällä, kun heräätte hitaasti korkeampaan totuuteen. Mutta teidän pitäisi tietää, että valo voittaa. Pimeys ei enää kontrolloi tätä planeettaa. Todisteet eivät ole hienovaraisia, ja jos ajattelette olevan, niin mitä tapahtui 80-luvulla, kun teille ei tullut ennustettua sotaa? Mitä tapahtui, kun teille ei ollut maailmanloppua vuonna 2000? Mitä tapahtui vuonna 2012 juhlittaessa merkkipaalun ohittamista? Teille kerrottiin, että oli lopun aika. Tuskin. Oli sen sijaan uuden ajan alku. Tämä ei ole enää maa, jota pimeys kontrolloi. Maa on heräämässä paljon yli kaikista vanhoista profetioista, ja kuitenkin huijaus pimeyden kontrolloinnista on edelleen iskostuneena teihin, eikö vain? Salaliittoja on edelleen runsaasti, vaikkakin nyt puuttuu ydin niiden lähteestä. Rakkaat ystävät, voisitte ehkä hetken ajan julistaa tätä uutta energiaa affirmaation muodossa. Kuten kaikkien muiden menneisyyden huijausten osalta, voisitte ottaa hetken sanoaksenne. Rakas henki, olen oman elämäni kontrollissa. Valo on tämän planeetan kontrollissa ja hitaasti se valaisee varjot ja ajaa pimeyden pois ennen näkemättömästi. Valo voittaa tässä uudessa energiassa. Ette enää koskaan ajattele pimeyden olevan kontrollissa, sillä alatte nähdä, että planeetta alkaa tulla uuteen ajattelutapaan,
jossa myötätunto on paljon suurempi kiinnostuksen aihe kuin draama. On niitä, jotka kuulevat tämän kanavoinnin ja sanovat, Cryon on kuin Pollyanna-kanava. Kaikki on hyvin, planeetasta on tulossa aurinkoinen ja kaikille on paljon valoa ja ratkaisuja. Rakkaat ystävät, se ei ole minulta. Se on jo muinaisihmistenkin profetia. Aloitatte matkan valoon, mikä on ollut myös moniin kiviseiniin ja pyramideihin piirretyn profetian viesti. Se on profetia päiväntasousprekessiosta ja profetia kotkasta ja kondorista. Se on syy, miksi olen täällä. Kun vedätte esiin uudet työkalut, jotka teille annetaan, ne ovat pelottavia pimeydelle, joka on ollut kontrollissa. On instituutioita, jotka taistelevat teitä vastaan ja jotka jatkavat ahneuteen ja pimeyteen panostamista. Tämä taistelu on alkanut. Hitaasti ne menettävät maaperää ja sitten kun näette sen, ymmärrätte, mitä sanon. Lopuksi kerron teille kaksi asiaa. 1. Vanhalla sielulla on viisautta onnistua tässä, mutta 2. Vanhalle sielulle on myös haasteellista luopua vanhojen huijausten ennakkoasenteesta. Lapsilla, jotka ovat tänne vasta tulleet, ei ole tätä ennakkoasennetta ja se näkyy. He katsovat joitain teistä ja sanovat itselleen, mikä noissa oikein on vikana. He eivät ole koskaan kokeneet, mitä on olla arvoton. Heillä on akasia, joka muistaa hyviä asioita. Heidän tulevaisuuden tavoitteensa ovat kirkkaita ja he näkevät vain sen, että he voivat luoda mitä tahansa. Samalla he katselevat, kun te ryvette nurkassa, olette huolissaan kaikesta ja odotatte pahinta. Nuorilla on havaintotapa ilman vanhan energian kokemuksia, joten vanha sielu, sinun on aika oppia, miten luovutaan vanhasta, jotta voit johtaa tietä. Tämä on käsillä tällä hetkellä. Uusi energia muuttuu tälläkin hetkellä, kun kanavoin. Pimeyden ja valon taistelu on käsillä. Kerromme teille, että se on tulossa, ei voi olla enää odottavalla kannalla ja valo voittaa. Se on hyvin helppoa sanoa. Menkää ja löytäkää se, sillä se on nähtävissä. Se on juhlan aihe, eikö vain? Kaikki huijaukset, joista olen puhunut, ovat mennyttä aikaa. Mikään siitä, mitä olen sanonut, ei päde toimintamalliin vuoden 2012 muutoksen jälkeen. Menkää löytämään se rakkaudessa, rakkaat ystävät, ja kun teette sen, näette hengen kauniin käden ottavan kiinni omastanne ja oivallette, että olen oikeassa. Universumin keskuksella on rakkaustietoisuus. Se on luova lähde ja se elää sisällänne joka päivä. Voitteko hymyillä tämän myötä? Ja niin se on. Cryon.